Siis tässä on säädettävä virka. Joo, tää on vähän kielletty. Joo. Sadas asteessa. Koko... Ja johda toi tuli. Tikkuria urheiluautoilija. Suhta pieni hetki viiteisiin. Voisitko maastata pitää kukkua? Vaalle ajat täysillä. Ui hitto, mä etpäsin oikein mukana tässä. Nyt vetää. Saatiin sen valmiin. Jos toi säännöt täyttää, niin kyllä. Ei mikään sano, että siinä pitää... Hyvä Eva! Eikä vaan lisää kääntyvyyttä siihen! Ei se tolle mene! Ota lisää kääntyvyyttä! Kyllä ei kai pitoa, miten takana pitää. Tuo on yli tiedot.
sieltä pois. Aja ja syvennyksen mä. Thank you.
järjellä. Mitonen maalissa. Henkinen maalissa. Ysi maalissa. Tuolla saa pienet ja isot ruudit. Kolme on. Kolme, kaksi, yksi, ajo!
Kantaa, kakkosena Mikko Valanen, kolmantena Tomi Kajali, neljäntenä Juha Rennerstedt ja Jakari Viinanen. Thank you.
vähän Ha ha ha.
Sillä on aina vaikeuksia tasakaan, se on ihan oikea. Juhun sinne. Eli
kakkosen voittaja Teemu Stenberg. Hyvä Teemu! Radio et vielä saa, huomenna korkeinta. Voittaja Heikki Jallapää. Sitten GR kakkosen toisena on Julia Pedersen. Kakkosena Mika Silvasti. GR2 kolmas Marko Friberg. SR2 kolmas Aari Koskinen. Jukka Toivonen.